No, hyvin se meni ton perus. Hyvä. Kiitos. Hyvä voitto. Lähtövuoron tulo etsimään 6, Hennas Paljokki ja Kapalos Pelotona, Oulun Rosterista. Ja Suomen viimeisenä valmistautuu numero 7, Ville Peltokoski. Jessica Aminostia Mestorino, ensimmäisen vaiheen tulos 0,5 ja ensimmäisenä 7. Se on Kataus Matilda ja emä isä Tomplas. Ja hevosen omistaa Kataus Talli ja Sari Murtala. Ja kasvattaja on sama.